No niin. Nytten mene. No niin. Tässä pitää kerätä kaikki pusseja, joko oli toiminut tätä peliä, mä en tiedä toimiko äänet, mutta ihan sama. Tai no se oli toiminut, että me pelataan jotain kauhupelejä, kun me pelataankin. Mennään. Toimiksi äänet? No tiedä. Toimii. Ja sitten... Tapana. Eli tässä pitää kerätä tämmösiä pusseja. Sitten kun löytää tollasen silmän, niin näkee missä toi nainen menee. Ja sitä pitää mennä karkuun. Ja pitää kerätä semmosia pusseja. Siinä on yksi pussi. Missä? Siellä on kuuma. Sain enemmän joskus. Toi ei yritä mitään. Mene. Sitten tuohon tulee ranniin ja kannattaa painaa shiftiä pohjaan. Shiftiä. Niin. Sä et tänne tuu. Noita. Niin. Mä tulin tänne takas. Se on Hitler. Ai ollutkaan. Mä haluan kertoa. Run. Shiftiä, missä on shifti? Ei toimi näköjään. Toimii se! Enä tänne! Umpikujaan! Kerro äkki tosta! Mä hakkaan sitä, jos tulit tänne. Älä nyt pelkää Tuoli. Ei voi pelottaa noin. Tuoli ei voi pelottaa. Ei voi pärjästä tuolla. Se tuo silmä. Ota. Ui, oliko se tossa? Missä se on? Se on jossain. Mä katsoin, että se on tossa. Mennäänkö me? No ei. Mä sääkätänyt yhtään. No hyvä, se oli ihan hyvä. Noniin, nyt vaihtaa vuorot taas. Noniin, mä tuun nyt tähän. Noin. Noniin. Oikein? Ja mä vielä Puhun nyt. Noniin, missä kato rahaa? Kato kasvi. Oh yeah. Heti rahaa. Ysimu. Noin mene. Siinä on heti silmä. Siinä kellon vieressä on silmä. Missä kello vielä? Takana. Joo. Tuota rahaa. Onko se tuossa tänne huoneeseen? Voi seinä läpi. Jos se on täällä, me tiedetään, koska sit se kakkatuoli alkaa. Yläkertaa. Tai me alakertaa niinku. Juokse! Saatana, se oli siinä. No, veri vielä kerran. Ei tässä oo kauhean säikä. Vaan tulee tonne. Omnisia pelottavammin. Slenderkin. Niin. Säikä. Niin. You can run, but you can Testaa hide. vielä tänään sit Slenderia. Juu, testaa vaan. Koska mä halutaan pimeällä sitä. Ei. Eiks nyt oo jo? Niin, mutta silleen, että on valot kaikki. Se. Missä se menee? Se menee alakertaan. Äkki yläkertaa sit. Aina se tulee aina alakerrasta muuta. Se on yläkerrassa. Tuu. Vanna! Vanna Paulista! Miksi te juoksee nyt? Voi. Se on täällä jossain, missä vittu. Ei oo pelottavaa. Mä ainakin itse. Me pelataan vielä kerran sä pelaat sen jälkeen. Joo. Tää ei oo skeripeli. Mistä tiedät? Ai tää nyt onkin pelottavaa. Ai. Ja se on alakerta ehkä. Mennään alakertaan jolloon. Joo mä. Näin jos jolos vähän. Mä säästän tuon hetkeksi aikaa. Se tulee! Ja tänne.
Kai niin se tuo jalka karista. Se lähti. Ei lähtenyt. Se on ihan yksiä. Mä tiedän sen. Juokse! Vittu juokse, idiootti! Siksi! En mä painanut sitä. Et paina. Painapas. Vittu! Mä selvisin! Ota ai! No ei, siinä on silmä. Eikö nyt vaan juosta? Et sä pysty jostain. Ja alas. Run. Vittu yläkertaa. Ei. Mitä vittu sä näkemät? Tää oli sun vuoro. No ei ole nähnyt. Ihanaa. Ei toi ois pelottava peli. Oi niin. Ennen kuin muuten me tehdään, jos me saamme videon katsojia ja tykkäyksiä, tai no sub ei ehkä niin paljon tarvii, mutta katsojia ainakin, niin me ehkä tehdään joka viikko ainakin yksi video. Tai no ainakin mä teen, en tiedä hänestä. Hänistä. Jonnesta siis. Niin. No niin, se tulee sitten. Missä se on? Se on siellä yhdessä huoneessa. Se on yläkerrassa. Onko? Oh. No mä se tuolta pois. Mä tänne kökkiin. Tässä tulee hyvä video. Ota, että... No niin, ota toi tuolle ja Katarista. Siitä kun hän lopettaa tärjys, niin lähde pois. Se ei oo enää sun lähellä. Jos sä kusetat mua, niin sit se on oikea luona. Se alakerrassa tulee yläkertaan! Äkkiäkö sinne takas huoneeseen? Mä sanoin. Perhana! Se on just nähnyt sut. Joo vittu, mä näytän sille kussi päällä. Kuka? Kova mies. Mene. Tai nainen. Itse. Run! Yläkerta! Kun saa! Perhana! Näetkö mä niinnasin sen rappustelun? No ei tää ketään. Onko se siellä? Juokse! Okei. Mä uskalla. Tuo vitu lähellä. Mä katson nyt tota tuoliikin. Varmaan jono eessä. Noniin, juokse! Venä. Täältä vähän rahaa. Juokse nyt nössö. Tuo on rahaa, perhana. Kunnon säkki oikein. Hypitä tää jätkä tulee rahan takia tänne. Miksi? Siis tää jätkä tulee rahan takia tänne. Lol. Mene. Venä. Nyt juostaan suoraan yläkertaan. Joo. Perhana! Nyt se on suoraan siinä omaidassa. Sä et tänne tule. Run! Mä juokse perhana! Nopeemmin! Se lähti. Tapo. 4 säkkiä rahaa. Okei, on 6. Tuleekin lähemmäs, niin Maksa häviit. Eikö siis jonne? pystyykö se tulla tänne? Ei. Ehkä. Paitsi seinää läpi. Se kannattaa juosta. Oh shit! Shit. Se on tosi läpiäys. Siinä on arkku. Näetkö? Siinä sun vieressä. Ota sieltä se raha sitten. No uskalla vielä. Sä otit se arkun läpi. Sen kohta sä voidut muutenkin lopettaa. Kuule se kello! Onko siis aikaa? Me varantoon. Okei. Mennään tänne täällä meidät käytä. Vasa! No silmä... Voi vitsi. Se on ihan sun lähelläs. Rambo! Alas. Joku alas. Unnataan nyt äkkiä vaan. Perhana, älä vibrassi. Vittu, se tuli sisään! Run Forest. Alas. Hitler. Se liikkuu aika kovaa. Sitä ei saa katsoa silmiin. Ei saakaan.